kolmas Thor-elokuva olisi tällä viikolla vähän niin kuin aiheena. Ja puhutaan vähän siitä, että miten Thoria voidaan käsitellä elokuvallisesti. Että onko tämä uusimman Thorin selkeästi komediallinen tapa käsitellä, niin ehkä se kaikkein luontevin. Kyllä. Sitten puhutaan vähän siitä, että millä tavalla näitä Thor-elokuvia voidaan käsitellä niin kuin kuvauksena perheestä, ydinperheen ongelmista. Asgardin mytologisesta puolesta, sitä myytistä, mikä on Asgardia, että olisiko se yksi tapa käsitellä tätä elokuvaa tuon komediallisuuden, tai Thoria siis, niin tuon komediallisuuden lisäksi. Ja sitten ehkä myöskin hiukan siitä, että millä tavalla Valkyrien hahmo sitten parista näyttelijästä. Joo. Kate Blanchett. Jeff Goldblum. Uhka vai mahdollisuus? Aina mahdollisuus, aina. Käydään vähän läpi sitä, että mitä tästä niin kuin voi myös muu DCU oppia, koska tässä oli kyseessä kuitenkin mun mielestä puoliksi uudenlainen genre DCUn sisällä. MCU, DCU. Fuck. Tai itse asiassa nyt kun tulee mieleen se, niin Guardians of the Galaxy. Tämä on vaan niin kuin Thor kohtaa Guardians of the Galaxy. Joo. Puhun järjettömyyksiä, olen pahoillani. Marvel Cinematic Universein 17 elokuva mun tietääkseni käytiin katsomassa eilen 3D-versiona, eli Thor Ragnarök, niin kuin se on oikeasti myöskin Suomessa Onko se oikeasti norjaksi myös noin kirjoitettu se? Joo, kyllä. Me puhutaan siitä kohta. Mitkä oli tunnelmat? Se oli kyllä niin hattaraa ja semmoista huvipuistoajelua ja vähän semmoista niin kuin Fanboys Wet Dream -tyylistä meininkiä, koska siinä oli kuitenkin Hulk semmoisena niin kuin oikeana Hulkkina, se niin kuin tyhmä, mutta siis kuitenkin niin kuin tietoinen Hulk. Ja sitten vaan niin kuin Surtur ja Jeff Goldblum, joka on vaan niin very Goldblum, voisi sanoa. Ja siis onko se muuten lukenut sitä Planet Hulkia? En. Joo. Se oli mulle ihan täysin. Se tuli joskus vaan vasta jossain noissa kun leffablogeissa, missä käsiteltiin Marvelin universumia, että se voisi olla semmoinen tapa niin kuin tehdä Hulkille tämmöinen niin kuin standalone feature. Joo, se on, mäkään en ole lukenut sitä, ja sit se on aika monille, mäkin katsoin yhden arvostelun, niin se on ollut semmoinen, että ehdottomasti lempi Hulk-tarina ikinä. Joo. Ja ilmeisesti siis se tarina sisältää sen, että tämä Sakaar-planeetta on siinä, Hulk päätyy sinne, se päätyy tähän gladiaattoriporukkaan, ja sitten organisoi sitä kautta siellä sitten tämän, niin kuin tämän kansannousun. Okay. Ja sitten Hulkista tulee ikään kuin planeetan valtias. No. Näin mä oon käsittänyt, että siinä on. Että niin kuin aika paljon otettu, mutta että sitten niin kuin tyypilliseen MCU-tapaan niin modifioitu muokataan sitä. Joo. Toi oli mun mielestä täysin uusi tyylilaji MCU:ssa. Samalla tavalla kuin toi Winter Soldier oli ensimmäinen semmoinen tietyn genren edustaja, joka oli tommoinen niin kuin vakoo- ja thrilleri-tyylinen. Että se oli oikeasti, siinä tuli semmoinen olo, että on vakavasti otettavaa elokuvaa, tietyllä tavalla. Semmoista niin kuin sen genren elokuvaa. What if Pakistan marched into Mumbai tomorrow? And you knew that they were going to drag your daughters into a soccer stadium for execution. And you could just stop it with a flick of the switch. Wouldn't you? Wouldn't you all? Toi oli kyllä niin tutti frutti. Siis sillä ei oikeasti, että siinä tuli semmoinen olo, ja se on, ja siis visuaalisesti ja se niin kuin jatkuva komediallisuus ja sitten se, että siinä välillä on tämmöisiä niin kuin todella dramaattisia elementtejä mukana, niin se oli siis erittäin monimutkainen kokonaisuus. Miten se komediallisuus sun mielestä niin kuin toimi noin niin kuin kaiken kaikkiaan? Siis mun mielestä se toimi tosi hyvin. Hey, let's do get help. What? Get help. No. Come on, you love it. I hate it. It's great. It works every time. It's humiliating. Do you have a better plan? No. We're doing it. We are not doing get help. Get help! Please! My brother's dying! Get help! Help him!
classic. Still hate it. It's humiliating. No, not for me, it's not. Miten sitä voi... Viekö se, että toi on tosi semmoinen slapstick-tyylinen ja tosi komediallinen pois siitä, että okei, tässä nyt spoiler, Odin kuolee, Hela saapuu ja tuhoaa koko Asgardin, ja sitten loppujen lopuksi Surtur oikeasti tuhoaa sen Asgardin, Thor menettää sen Mjölnirin ja silmänsä ja siis tämmöisiä tosi dramaattisia elementtejä, mutta kun siinä on sitä niinku jatkuvaa komediatykitystä. Oliko siinä vitsejä sun mielestä liikaa? Hankala sanoa. Mä näin yhden arvostelun, jossa aika varauksettomasti ihailtiin koko elokuvaa, mutta sanoin, että siinä oli kaksi ongelmaa. Mm. Ja toinen niistä oli just nimenomaan tämä, että et ei sinänsä mitenkään kauhean iso juttu, mutta että vitsejä oli liikaa. Niitä oli silleen, että et koko ajan nauratti ne asiat ja sitten niistä meni osa ohi. No normaalisti komediassahan tämmöinen ei ole ongelma, vaan se on yleensä vaan hyvä puoli, koska se johtaa siihen, että ihmiset haluaa katsoa sen uudestaan ja napata sieltä niitä juttuja sitten. Mutta tuossa koettiin, että se ehkä vei huomiota pois siltä itse tarinalta. Joo. Ja että siinä oli niinku väkisin yritetty änkeä jokaiseen repliikkiin. Siis vähän, joo, mä ymmärrän täysin ton pointin. Mutta siis se on just, että hankala mennä sanoa, koska mun mielestä se komedia-elementti toimi tosi, siis toi on just se balanssi, että kun tuosta samasta periaatteesta tuosta samasta käsikirjoituksesta olisi voinut tehdä aika monta erilaista elokuvaa, vaan sillai, niin kuin nostamalla jotain niin kuin tiettyä elementtiä, vaikka sitä niin kuin draamaa vähän korkeammalle, vähentämällä sitä komediaa pikkasen, että olisiko se sitten ollut tasapainoisempi. Mutta kun toi kuitenkin mun mielestä oli siinä mielessä tervetullut semmoinen vähän niin kuin explosion sinne Marvel-universumiin, koska se oli niin, siis se oli just sillä tarpeeksi crazy, että tosta on niin kuin hyvä rakentaa sit muita leffoja, kun on noin, on tommosia eri elementtejä ja sitten näkee, miten ne toimii käytännössä, niin kun ei tekemällä, se on ainut tapa niin kuin saada oppia ja nähdä, että niin kuin mikä toimii ja mikä ei. Mun mielestä se on hyvä, että tehdään tommosia niin kuin oikeasti kokeellisia elokuvia, jotka on niin kuin todella korkean budjetin elokuvia. Joo. Meillä tuli itse asiassa sitten kolmannen henkilön kanssa, joka oli tässä mukana tässä, niin meillä tuli aika kiivastakin keskustelua siitä, että hänen mielestään se oli huono elokuva. Sen takia just nimenomaan, että hänen mielestään se huumori oli halpaa ja sitä oli yritetty väkisin tunkea. Ja mun argumenttini tässä kohtaa on se, että Thor-hahmona kaiken kaikkiaan on mun mielestä ollut aina aika... Siis jos ajatellaan, että supersankarit itsessään on problemaattisia, niin kuin siirtää valkokankaalle sillä tavalla, että ne pysyy uskottavina. Kyllä. Koska niitä asioita, mitä sarjakuvissa, niin kuin me ollaan puhuttiin tästä ton Suicide Squadin yhteydessä, niin niitä asioita, mitkä toimii sarjakuvassa sivulla, niin lukija tavallaan olettaa, ja kohdeyleisö olettaa, että tämmöiset tietyt jutut toimii siellä. Mutta heti kun sen siirtää jotenkin niinku realistisempaan ympäristöön, niin sitten ei välttämättä tulekaan enää mitään. Kyllä. Plus vielä se, että niinku aika. Että noissa sarjakuvissa on niin pitkä se historian paino siellä. Ja koska ajan kanssa muuttuu kulttuuri, niin sitten se niinku, ne, mitkä on toiminut 90-luvulla sarjakuvissa, niin ne ei toimi välttämättä leffassa tosta syystä plus sitten siitä syystä, että kulttuuri on mennyt eteenpäin. Ja mä näin, Thor on mun mielestä siinä mielessä ollut hankala hahmo, että siis mä oon ylipäätään itse silloin, kun mä olen oikeasti fanittanut noita ja lukenut noita paljon, niin silloin se tavallaan se high skifi-osasto, mitä Marvelissa oli, eli nämä niinku Shi'ar-imperiumi jossain avaruudessa, ja Skrullit ja Thor ja tämmöiset, niin ne oli mulle vähemmän kiinnostavia kuin ne semmoiset niin kuin maanpinnalla tapahtuvat jotenkin semmoiset niin kuin noir-tyyppiset, niin kuin, kuten vaikka Tuomari tai Daredevil tai tämmöiset Wolverine, ne kiinnosti mua enemmän hahmoina. Eli tämmöinen niin kuin high skifi-tyyppinen juttu, niin se ei vaan ole välttämättä ikinä ollut muutenkaan mun juttuni.
Ja sen takia Thor oli mun mielestä niin hankala hahmo, että se oli jo automaattisesti jopa sarjakuvissa niin naurettava. Vasta sitten siinä vaiheessa, kun Walt Simonson rupesi piirtämään niitä, niin siihen saatiin semmoinen tietynlainen skandinaavinen jylhyys ja semmoinen myyttisyys, joka siis tuommoisen jumalahahmon tarinat vaatii. Kyllä. Tätä lisää tätä naurettavuutta Amerikassa vielä kaiken lisäksi se, että se tapa, millä Thor puhuu, on tämmöinen niin kuin vanhanaikainen, niin kuin, vähän niin kuin shakespearelainen tyyli, mitä ei ole ollenkaan oikeastaan koskaan käännetty suoraan suomalaisiin sarjakuviin, koska suomalaisissa sarjakuvissa olisi tuntunut sit, niin kuin todella... Kalevala semmoinen, joo. Niin, se olisi ollut niin etänyttävä, että on tehnyt sen ratkaisun, että se puhuu niin kuin jollain tavalla korrektisti ja saattaa käyttää sellaisia sanoja kuin ollos ja oi ja tämän tyyppisiä niin kuin, jonkin verran, mutta se ei ole viety niin pitkälle. Mm. Ja sen eilisen kautta mä oikeastaan ymmärsin sen, että onhan niin kuin ensimmäisetkin kaksi Thor-elokuvaa, niin kuin Marvel-elokuvat muutenkin, niissä on paljon koomisia elementtejä. Mutta mä ymmärsin sen jotenkin omalta kannaltani, että Thor on ehkä semmoinen hahmo, jota on pakko käsitellä puhtaasti komediallisesti, jotta se toimii elokuvallisesti hyvin. Siis toi on ihan tosi hyvä pointti. Mä just tänään aamukahvia juodessa luin New York Timesin arvostelun. Ja siinä kehottiin tota komediallisuutta, ja sitten siinä oli se niinku toinen aspekti, mitä ne vähän niinku ehdotti, jos mä käsitin oikein sen, joka oli se myyttisyys. Joka niinku se kohtaus, missä ne valkyriat menee taistelemaan sitä helaa vastaan. Sehän on Michelangelo maalaustyylinen, semmoinen niinku todella kaunis semmoinen. Niin, en tiedä, jos sitä veisi enemmän siihen suuntaan. Mä en tiedä, miten sen sai. Siis mulle tuli vaan mieleen jotain niin kuin Darren Aronofskia ja David Fincheria, että niin kuin, se olisi omalla tavalla semmoinen niin kuin vakava. Siis, ja se, mua kanssa jäi kiinnostaa se historia, mihin se Hela viittasi siinä, jossa niin kuin Odin ja Hela yhdessä valtaa muita maailmoja. Ja koko se, että kun noihan on oikeasti jumalia, miten Marvel on tehnyt sen, niin siinä on se niinku Shakespeare-tyylinen, semmoinen komediallinen Shakespeare-käsittelymahdollisuus. Ja tuossa on tommoinen niinku todella komediallinen ja semmoinen vähän niinku Guardians of the Galaxy-tyylinen. Ja sitten se kolmas vaihtoehto, jota ei luultavasti ikinä tulla näkemään, olisi se oikeasti semmoinen niinku vähän niinku painavan myyttinen. Siis periaatteessa niinku Winter Soldier, että tekisi sille sen. Mä näkisin sen ihan mahdollisena elokuvana. Tämä oikeastaan liittyy myöskin siihen, että niin kuin ihan pikaisena kysymyksenä vaan tähän väliin, ja mä palaan sitten tähän aiheeseen, on se, että tuosta elokuvasta, joka kesti 2,5 tuntia, olisiko se ollut jopa niin pitkä? Suurin piirtein joo. Niin, oltiin maassa ehkä 5 minuuttia. Mm. Ja sitä oltiin ilmeisesti jollain tavalla pelätty. No siis Guardians of the Galaxy varmaan muutti sen, mutta sitä oli jotenkin pelätty, että mitä jos me ei sijoitetakaan näitä hahmoja johonkin tuttuihin ympäristöihin. Ja sitä on esimerkiksi ensimmäistä Thoria kritisoitiin nimenomaan siitä, että toisaalta myöskin siitä, että siinä oli tavallaan tekijä oli pelännyt sitä, että se oli tuonut sen semmoisen niin kuin autiomaa tuppukylään sen takia, että siihen saataisiin jonkinnäköistä samastumispintaa ja siellä olisi niin kuin ihmishahmoja, johon katsojat voisivat samastua. Mä en ole ollenkaan oikeastaan sitä mieltä, että sitä tarvitaan, mutta kiusasko sua se, ettei se ollut maassa? Ei, ja siis toi, se ekan elokuvan storyline on niin kuin klassinen Thor-storyline, joka on just se, että se niin kuin karkotetaan maahan, että se oppii nöyryyttä, ja siinähän on viittauksia just siihen, kun tämä Stellan Shashcode käy hakee sen sieltä Shieldin vankilasta tai Shieldin niin kuin jostakin fasiliteetista, niin viittaus siihen Dr. oliko se nyt Donald Blake, joka oli sarjakuvissa, siellä oli hetken aikaa niin kuin tämä tyyppi ilman voimia. Mutta palatakseni siihen, niin mä tykkään siitä, että siis mun kaikkien aikojen lempisarjakuva on just tämä niin kuin tuleva Infinity War. Et mun mielestä se oli vaan niin siisteä, just tämmöiset niinku kosmiset olennot taistelemassa toisiaan vastaan. Et siis, mä kyllä tykkään tosi paljon tuosta niinku ulkoavaruusaspektista. Joo, ja tässä oikeastaan mun mielestä tullaan siihen ongelman ytimeen, on se, että Thor, mikäli ei olisi tarvetta luoda kostajia,
niin Thor-elokuvat toimisivat varmaan ihan hyvin tuommoisena avaruusseikkailuna. Mun mielestä silloin niitä voitaisiin viedä enemmän semmoiseen fantasia-myyttiseen suuntaan. Mm. Ja itse asiassa, jos ajattelee, niin kuin ensimmäinen Thor-elokuva oli tämmöinen suhteellisen jollain tavalla niin kuin pienimuotoinen, pienessä ympäristössä tapahtuva. Toinen oli sitten vähän niin kuin, että siinä oli niin kuin semmoista tähtien sota-estetiikkaa. Joo. Siellä oli niin kuin sädeaseita ja paukutteluja, avaruusaluksia ja muuta vastaavaa. Ja sitten taas tämä kolmas oli niin kuin mun mielestä selkeästi tämmöinen fantasia, niin kuin high fantasy osaston. Ja sitten siihen oli sekoitettu sitten tämä tämmöinen niin kuin Guardians of the Galaxy -estetiikka, värikäs ja hassu ja hauskoja hahmoja ja niin edespäin. Mut mä luulen, että siinä on nimenomaan se ongelma, että jos Thor olisi, ei kuuluisi kostajia, MCU haluaisi tehdä Thor-elokuvia, ja Thor sit olisi tekemisissä vaikka just jonkun Guardians of the Galaxyn kanssa tai jonkun muun vastaan tämmöisen kanssa, niin ei olisi tavallaan tarvetta tehdä siitä semmoista, että sillä on mitään kosketusta maahan. Mm. Koska kostajat kaiken kaikkiaan, niin ne on aikanaan silloin, kun se on kehitetty se ryhmä, niin siinä on tietyllä tavalla niin kuin aika hyvää imua, mutta jos sitä rupeaa tarkastelemaan, niin se on täysin idioottimainen porukka. Siis siellä on yksi tyyppi, joka on vanha sotasankari, jolla on kilpi. Joo. Sitten siellä on yksi jumala. Mm. Sitten siellä on yksi niin kuin miljardööri, joka lähinnä niin kuin päivätyö koostuu niin kuin suunnittelusta ja sitten illat koostuu tämmöisestä playboy-meiningistä. Mm. Sitten siellä on tiedemies, joka osaa kutistaa itsensä tai suurentaa itseään. Sitten siellä on yksi androidi, siellä on yksi noita. Mm. Siellä on niin laaja kirjo kaikenlaista semmoista ihan käsittämätöntä hahmoa, joiden ei kuuluisi olla samassa huoneessa ollenkaan. Mm. Ja se, että ne on ylipäätään saanut ne ympättyä jotenkin yhteisiin seikkailuihin, niin se on jo aikamoinen saavutus. Joo. Mutta elokuvissa tässä kohtaa tulee taas eteen se tavalla, että miten tätä voi millään tavalla perustella. Ja sen takia silloin, kun Thor irrotetaan tuosta asiasta, ja kun se on oikeasti niin kuin eilen, se on tämmöisessä täysin niin kuin mielikuvituksellisessa toisessa maailmassa, niin se toimii mun mielestä silloin paremmin. Se on vähän enemmän kotona, niin sanotusti. Niin. Joo. Et jopa ne maassa olevat pätkät siinä niin kuin suurimmaksi osassa oli Strangein luona. Mm. Ja niissäkin oli heti semmoinen niin kuin tavallaan toismaailmallinen fiilis, vaan sen niin kuin jatkuvan maagisen kikkailun. Kyllä. Et oikeastaan ainoa, ja jopa se, kun ne tapaa Odinin sit Norjassa, niin siinäkin ollaan tämmöisten jylhien maisemien äärellä. Että oikeastaan ainoa kohta, ja siitäkin itsestään tehtiin vitsi, jossa oltiin niin kuin tämmöisessä normaalissa MCU Manhattan -tyyppisessä ympäristössä, on se, että ne käy katsoa sitä vanhainkotia, mihin Odin on laitettu, joka on pistetty matalaksi. No. Johon myöskin muuten sisältyi ihan sisävitsi, koska tämä Shady Acres-koti on alun perin ollut vanhainkoti South Park-sarjassa. Mä mietinkin, että mistä se on tuttu se nimi. Se on sieltä napaa. Tuo on kyllä nerokasta. Tuossa näkee, että niinku ohjaajana on ollut oikeasti semmoinen aika indie-ihminen. Joo, siis toi on hyvä pointti tuosta Thorista, ja siis mä luulen, että tietyllä tavalla niin kun Marvelilla on vähän just toi ongelma, että ne ei oikein tiedä, että mitä sille pitäisi tehdä, että miten sitä nyt pitäisi käsitellä. Ja siis tää oli just semmoinen sen takia niin mielenkiintoinen käsittelytapa, että koska tää oli semmoinen niin kun just se räjähdyskäsittelytapa, että siinä niin kun tehdään semmoinen niin kun super karkkimeri hattara huvipuisto slurpee sitä Thorista ja katsotaan, että mikä jää seinälle kiinni. Sitten on hyvä jatkaa tosta. Mm.